Minä olen Mikko Heinonen, Alasin Media Oyn toimitusjohtaja. Alasin Media on Tampereella toimiva monimediatoimisto. No, meillä on ollut ulkomaisia harjoittelijoita niin monta, että en kyllä tarkkaa lukumäärää enää muistakaan, mutta ainakin semmoinen 6-7 kappaletta. Ensimmäisellä kertaa varmasti lähti aivan mielenkiinnosta se asia, eli oltiin mukana kansainvälisessä projektissa, meidät tarjottiin tämmöistä mahdollisuutta ja se tuntui mukavalta. Ja sitten meni sen verran hyvin, että päätettiin sitten jatkossakin näihin suostua. Harjoittelijoita valitessa oikeastaan se tärkein taito on se, että osaa englantia tai nyt jotakin muuta kieltä, mitä tässä käytetään. Yleensähän nämä ihmiset, jotka tulee tällaisiin harjoitteluihin, on aika sillä tavalla sosiaalisia ja helppoja, että siinä ei ole mitään erikoista rajoitusta sen kummemmin, mutta varmaankin se kielitaito on sellainen sitten, mikä saattaa olla niin kuin karsiva jossain tilanteessa. Me tehdään lähinnä töitä muille yrityksille, joten meidän työajat on sillä tavalla hyvinkin venyviä ja liukuvia ajoittain. Ja sitten kun tänne tulee joku 9 aamulla ja on tietyn ajan, niin se jo sinällään tuo semmoista tiettyä rutiinia. Kun joku on vaikka opiskellut graafista alaa aivan toisessa maassa, toisesta kulttuuritaustasta, niin hänellä saattaa olla hyvinkin erilainen käsitys siitä, mikä on vaikka hyvän näköistä tai näin. Ja sitten kun hän tekee niitä toimeksiantoja sellaisen pohjalta, niin se tulos saattaa olla niin kuin positiivisella tavalla yllättävä ja sellainen, mitä ei ole välttämättä tullut itse ajatelleeksi. Luulisin, että suurin hyöty tästä on ollut meille kuitenkin se, että on saatu niin kuin tietää, mitä nuoret ihmiset eri puolilla maailmassa niin kuin ajattelee, miten he kokee asioita. Että se itse ei ole enää niin nuori, mutta on ollut sitten mahdollista tavata näitä ja jutella heidän kanssaan ja oppinut sen, että on paljon samaa, mutta on sitten myös paljon erilaista siinä, miten he suhtautuu maailmaan. Minusta tämmöisen harjoittelijan ottaminen on ehdottoman suositeltavaa sen takia, että voi oppia paljon siitä harjoittelijasta ja voi oppia paljon itsestään. Että kun kutsuu yritykseensä jonkun aivan toisesta kulttuurista, niin saattaa huomata sellaisia asioita, mitä ei ole tullut ajatelleeksikaan.